Mä oon oikeesti pahoillani. Mut kyllä sä tiedät. Mun on pakko mennä. Elämä vie eteenpäin ja mun on seurattava sitä. Kuljettaa viran mukaan. Kyllä sunkin elämä tästä vielä alkaa. Mä tiedän. Mä vaan... Ollaan aina oltu me. Oot aina ollut siinä, kun on tarvinnut sua. Ja nyt kun lähdet. Mutta en mä halua sua estää. Ja mä tiedän, että sun on seurattava omaan suuntaasi. Ja mä tuen sua siinä. Ei tää mullekaan ole helppoa jättää kaikkia tuttuja turvallista taakse. Tätä se elämä on. Eteenpäin jatkamista. Virta tuo tullessaan vaikka mitä. Mutta on vain oltava rohkeutta hyppää mukaan ja antautua. Kiitos vielä siitä, että oot ollut mun turvasatama. Sen tuoman turvan ja tuen takia olen tässä. Ja se kaikki tuki on auttanut minua olemaan se, mitä olen nyt. Vielä kerran, kiitos. Siinä oli paras ystäväni. Hän lähti noin 2 kuukautta sitten, ja mä pyörin vieläkin ympyrää. Elämä ei ole vaan vienyt eteenpäin, vaikka mä yritän olla kuinka avoin, tarttua kaksin käsin kiinni mahdollisuuksista. Tämä vituttaa! Kun mä juitan paikallani, enkä tiedä mihin suuntaan lähden. Miten kaikkien muiden onnia tulevaisuus on koputtanut ovella aikoja sitten? Miksi mä oon se viimeinen vaahtopäin myrskyä laannuttua? Mä oon aina vaan ajelehtinyt muiden virroissa. Tai tarkoitan elämän suunnissa. Ja lopulta mä oon aina joutunut huomaamaan, että virtaat olin omakseni onkin vain jonkun toisen. Ja mä oon taas siinä, mistä lähdinkin. Jotenkin mun elintilakin tuntuu vaan ahdistuvan. Pitäisi tietää, mihin suuntaan tästä jatkan. Mitä musta pitäisi tulla? Kuka mä edes oon? Ja kaikki muut osaa vastata näihin kysymyksiin ilman paineita. Ilman turhia valheita. Mä en pysty siihen. Koska mun maailma on sellainen meri, mitä kukaan ei ole tutkinut. Kukaan! Ei ole kartoittanut sen salaisuuksia tai mutkia. Mitä kaikki muut tästä kelaisi? Eikö sun kannattaisi jo valita, mihin tästä jatkat? Jos oot onnekas, ehkä ei suunta, minkä valitset, on omassa. Kuka sitä voi tietää, ennen kuin edes yrittää? Mä ymmärrän sun pointtis, mutta mä haluan löytää oman virtani. On seurattava omia vaistojaan ja sitä, mitä tuntee sisällään. On kyllästynyt siihen, että menen vain muiden mukana. Se on hienoa, että ajattelet noin. Ja totta kai, mä oon tukemassa sua, vaikka minkä myrskyn tunnen. Mutta toivon vaan, että jatkat eteenpäin, niin kuin me kaikki muutkin. Mutta kaiken pointtina ei ole se, mitä muut sussa näkevät, vaan se, miten sä näet ja koet itsesi. Että oot tyytyväinen siihen, mitä oot ja mitä teet. Koska loppujen lopuksi, kuka muu voisi täysin tietää, mikä virta on omani? Joku päivä löydän vielä kompassini ja siihen luotan. Osoittaisin nuoleni sitten itään taikka länteen. Koska miten me voitais löytää oma virtamme? Jos me ei luotettaisi itteemme. Rakkaus, satama, koti. Elämäni aikana rakkaus on esiintynyt monissa eri muodoissa. Mä tarkoitan sitä, kun hyvä musiikki saa mun sisuksenikin tanssimaan. Tai sitä, kun me laitetaan kavereiden kanssa ruokaa ja vietetään vaan aikaa yhdessä. Kaikki ne aurinkoiset aamut, kun mä herään virkeänä vällöjen välistä ja
kaikki ne pimeät illat, kun mä saan katsoa lumelle jäävän maahan katulamppujen loisteessa. Voi miten onnellinen ja kiitollinen monesta pienimmistäkin asioista. Meille uskotellaan, että rakkautta ja onnea voi kokea vain toisen ihmisen kautta, mutta se ei ole totta. Itsetaut onni on kaikkien viattomia kevyin. Sitä ei kukaan voi sulta pois viedä, samoin päteen rakkauteen. Sillä sun pitää rakastaa itteesi senka, ja voit sitten vasta rakastaa muita, eiks niin? Minä löysin oman satamani, oman rakkauteni. Se tulee musta sisältä. Se on kuin pieni liekki, joka roihahtaa uuden helleen viattoman valon. Ja tämä valo on osa minua. Ja mä ymmärrän nyt, että kukaan ei ole sitä mulle mun elämäni aikana antanut. Vaan se on ollut musta ihan mun syntymästä lähtien. Kuin sisäinen virtani. Ja silloin tunnen totuuden. Olen perillä. Tässä on turvasatamani.